päivää sitten Kati oli kipeänä. Missä se Kati on? Se on kipeänä. Mähän lähetin sulle siitä tekstarin. En minä mitään tekstareita kato. Minä puhun kasvotusten. Voi ei, toi nainen täällä. Ihana poni tuolla. Voi ei, hän näki minut. No niin Varsa, mennään. Ja nyt pitää suunnitella myös illan plääniä. Joo. Miten illan pläänejä? Me tehtiin se jo. Mut mun pitää mennä nyt esteratsastukseen. Ja laukkaa. Hyvä. Ravia. Ravia. Laukkaa. OMG, hyvin tehty. 2 hyppyä samaan aikaan. Mitä toi tyttö tekee? Miksi toi tyttö ratsastaa ilman mitään valmennusta? Joo, mun piti pitää se tänään vähän nuhasenakin. Kati, mä ajattelin vaan tulla tänne ratsastaan, kun oli aika tylsää tai silleen. Niin, ja mun piti valmentaa sua. No sä oot kipeä, niin mä ajattelin, että ei sua kai nyt haittaa, jos nyt on tämmösiä pikkuesteitä vaan. No hyvin ajateltu, mutta silti mä tuun nyt valmentaa sua. Ei tarvii, mä ajattelin lopettaa jo. Okei. Muista sitten harjata ja ottaa varusteet pois hyvin. Joo, kyllä mä osaan nyt hevosta hoitaa. Joo, mä menen nyt kotiin. Heippa! Heippa! Eikös tuon eläinlääkärin pitänyt jo lähteä? Mä olin vaan katsomassa tätä haavaa tältä Varsalta, että mistä se voisi johtua. Minusta tuo nainen on vähän outo. Nyt minä haluaisin keksejä. Kati lähti. Mä otan tän Varsan tästä heti. Saman tien. Tulepas nyt pikkuenää. Miten tämän selittäisi Katille? Miksi kaikki sanoo mua ponjoks, vaikka mä oon pena? Missä se Varsa on? Mitä sille kävi? Mummulla on tiedon lähde. Pakko kertoa Katille. Arvaa mitä? No mitä asiaa, Ponja? Ei mun nimi oo Ponjo, vaan Pena. Joo, Pena. No, oliko sulla nyt tärkeää asiaa? Varsa on hukassa. Voi ei, mitä kävi? Missä? Kuka otti Varsan? Mä en oo mikään niin tietäjä, mutta varmaan semmonen se punatakkinen hyyppä. Tai se mekkotyyppä, en mä tiedä. Hei, tää ei oo nyt naurun asia. Puhu selvästi. No se Hei nyt oikeesti, kerro. joulupukin näköinen tyttö. No okei, mutta mä en tiedä ollenkaan, Pena, että miksi sua naurattaa niin paljon. No naurattaa koskaan naurun päivä. Kakkosluukun loppu.